No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille tällaisesta asiasta kuin riskinotto tyhjän takia. Lähdetään liikkeelle siitä, että mä ajattelen tälleen, että me ihmiset voidaan tässä elämässä tehdä semmosia tavallaan valintoja, jotka sisältää jonkun tietyn riskin. Esimerkiksi tälleen, että jos sä katsot tuolla niin kuin kaukaisuudessa jotain asiaa, jonka sä todellakin haluat, niin se, että mitä voi tapahtua, jos sä päätät, että sä niin kuin rupeat jahtaamaan jotain tällaista asiaa, niin on se, että sä et oikein ole selvillä niin hyvin siinä matkan varrella olevista riskeistä. Elikkä toisin sanoen, jos joku ihminen haluaa tosi hanakasti jonkun asian, niin se vähän niin kuin sokeutuu hetkeksi aikaa sille, mitä siinä tavallaan välillä silleen on. Ja sitten se tekee semmosia päätöksiä, että se ottaa semmosia riskejä, joita se ei tavallisesti ollenkaan ottaisi, jos niin kuin sen etäisyyden päässä ei periaatteessa olisi jotain, mitä se tavoittelee. Elikkä toisin sanoen, jos meillä on tämä meidän aika ja avaruus, niin me voidaan sijoittaa jotain tosi siistiä ja tavoiteltavaa arvosta jonnekin kauas. Ja sitä kautta me voidaan saada ihmiset ottamaan aika suuria riskeisiä niin kuin matkan varrella, mitä se nyt sitten ikinä onkaan. Ja sitten ihmisellä täytyy olla sellainen uskomus, että sitten oikeasti niin kuin siellä tavallaan sateenkaaren päässä niin kuin tavallaan on jotain kultaa, mitä se nyt sitten ikinä onkaan. Ja sitten se, just se jännä juttu on se, että sitten jos siellä ei olekaan mitään, ja sitten tajut, että sä oot tavallaan ottanut riskejä vähän niin kuin tyhjän takia, sä oot ottanut vähän niin kuin riskejä tyhjän takia, niin sitten sä tajut sen, että ne vaarat, mitä oli siinä matkan varrella, niin oli itse asiassa paljon suurempia. Mutta jos sä olisit saavuttanut sen, mitä sä olisit halunnut, niin sä et ajattelisi sitä tilannetta samalla tapaa. Sä ajattelisit, että no se oli niinku välttämätöntä, että mä sain tämän jutun. Sitten taas jos sä et niinku, tai se oli niinku välttämätöntä, että mä niinku sain vähän niinku sen, mitä mä halusin elämässä. Mut sit, jos sä et sitkään saakaan sitä, mitä sä haluat elämässä, niin sit tuu tietoiseksi siitä, että voi vitsi, että se oli kyllä tosi huono reitti, mitä kautta tässä nyt tuli mentyä. Tajuatteko niin kuin riskinottoa tavallaan niin kuin tyhjän takia? Eli siihen liittyy se tavallaan se niin kuin uskomus siihen, että tästä nyt seuraa jotain tavallaan hyvää. Eli toisin sanoen, joka kerta kun teidän elämässä olette menossa johonkin suuntaan, niin kannattaa miettiä sitä, että mitä jos ei olisi sitä niin kuin päämäärää ollenkaan olemassa. Mitä jos sitä päämäärää ei olisi ollenkaan olemassa. Mä uskon silleen, että suuri osa ihmisten niin kuin töheröinnistä tai suuri osa ihmisten tavallaan niin kuin näistä mokista niiden elämässä, niin sinne liittyy niin kuin just siihen, että ne ei mieti sitä ympäristöä, missä ne sillä hetkellä on, vaan niillä on niiden mielessä joku semmoinen niin kuin kaukaisempi tavallaan niin kuin paikka, mihin ne haluaa päätyä. Just se, että jos meillä on vaikka joku tie, joka johtaa niin kuin tavallaan Hollywoodiin, ja sitten haluat niin kuin niin hanakasti niin kuin tavallaan päästä sinne Hollywoodiin, ja sitten meillä on semmoinen tie, niin voi olla, että se tie johtaa Hollywoodiin, mutta voi olla sit siinä on niinku kaikenlaisia juttuja siinä matkan varrella, joita sä et todellakaan lähtisi niinku edes, joiden kanssa et lähtisi edes neuvottelemaan, jos niinku se tie ei johtaisi sinne Hollywoodiin, tiedätkö? Mutta eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että katselitte.